Miley Cyrus, mikä jättiaihe. Miley on vasta 30, mutta on ehtinyt tehdä jo niin paljon. Disneyn tähtilapsesta provosoivaksi kohumailiksi, hip-hop-vaikutteista rock-mailiin. Nyt Miley on kirjoittanut yhden ehkä maailman isoimmista eron jälkeisistä voimaantumisbiiseistä, eli Flowersin, ja on kuulemma löytänyt rauhan. Matkan varrella on kumminkin mahtunut kasvukipuja, kapinaa ja mokia ja samalla palkintoja, moninkertaista taiteellista uusiutumista ja menestystä. Moi, mä oon Katri ja täällä olis musasisältöjä tarjolla. Mitkä bändit tai artistit just sua kiinnostaa? Mihin musa-alan ilmiöön mun pitäis silleen sukeltaa sisälle? Mä haluan tietää, kerro ihmeessä. Miley Cyrus on toivottu aiheeksi jo pitkään, joten nyt mennään. Miten Alma liittyy Miley Cyrusiin? Miksi Miley Cyrus on niin merkittävä popkulttuurille? Ja miksi toisaalta Miley on herättänyt paljon ärsytystä ja vihaa? Ja onks joku siitä ollut perusteltu? Miley Cyrus, eli syntymänimeltään Destiny Hope Cyrus, syntyi marraskuussa 1992 Franklinissa, Tennesseessä. Vanhemmat antoi Mileylle noin eeppisen nimen Kohtalo, Toivo, Cyrus, koska he usko siihen, että tämä lapsi tulee saavuttamaan suuria asioita. Miley taas tulee siitä, että Destiny Hope oli jo vauvasta asti niin hymyileväinen, että vanhemmat alkoi kutsua häntä Smileyksi, mikä sitten lyhentyi Mileyksi, ja vuonna 2008 Miley vaihtoi nimen virallisesti Miley Ray Cyrusiksi, missä toinen nimi tulee countrylaulaja isän Billy Ray Cyrusin mukaan. Mileyn äiti taas on musamanageri Tish Cyrus, ja Mileyhan laulaa Mother's Daughter-biisissä olevansa äitinsä tytär. Miley pikkusisko Noah Cyrus, myös artisti, veljellä Tracyllä, kans ollut musaprojekteja, on myös pari muuta sisarusta. Ja Mileyn kummi on muuten itse legenda Dolly Parton. Musiikillisesti tosi lahjakasta perhettä siis, ja tietty aika hyvät lähtökohdat omalle uralle. Miley tos 8-vuotiaana teatterissa isälleen, että tää on se, mitä mä haluan tehdä. Mä haluan olla näyttelijä. Koko perhe muutti Los Angelesiin siinä kohtaa, kun Miley kästettiin Hannah Montanaksi. Miley oli 13, kun hän koe-esiintyi rooliin, ja itse asiassa alun perin Miley haki pääosan sijaan Bestiksen roolia, mut hänet kutsuttiinkin kuitenkin pääosaan. Mitä ensin vähän epäröitiin, koska Miley oli niin silleen pieni ja nuori, mut lopulta Mileyn laulu ja näyttelijän osaaminen oli sen verran vahvaa, että just Miley Cyrus haluttiin tän shown päätähdeksi. Hannah Montana pyöri vuodesta 2006 vuoteen 2011. Idea: Miley on Miley, päivisin tavallinen teinityttö, mut iltaisin supersuosittu poptähti Hannah Montana. Hannah Montanasta on myös leffa, on levyjä. Hannah Montana oli superiso hitti Disney Channelilla ja Mileysta tuli nopeasti teini-idoli. Miley pääsi sarjassa kätevästi näyttää sille laulutaitojaan, luontaisia komiikan taitojaan ja pääsi samaan aikaan esittämään samaistuttavaa nuorta ja esittelemään semmoista supertähtikarismaa, mikä on aika täydellinen pohja omalle artistiuralle. Hannah Montanan musaa julkaistiin, levyt menestyi kaupallisesti ja Miley Cyrusista tuli Disneyn ensimmäinen tähti, jolla oli sopparit sekä leffa, musiikki että oheistuoteosastoilla. Hannah Montanana Miley saavutti useita ykkös- ja muita korkeita listasijoituksia. Näyttelijänä Miley on nähty tähän mennessä myös muissa rooleissa ja aika hauskaa, että Black Mirror-sarjassa hän esitti taas kuvitteellista poptähteä ja taas Miley myös julkaisi musaa fiktiivisen hahmon nimen alla. Hannah Montana hommien ohella Miley starttaili myös omaa soolouraa ihan Miley Cyrusina. Hannah Montanan kakkoskauden soundtrack oli samalla puoliksi Mileyn debyyttialbumi Meet Miley Cyrus. Teiniystävällistä poprockia julkaistiin 2007. No 2008, 15-vuotiaana, Miley joutui ekan kerran kunnolla silleen kohun silmään. Hän poseerasi Vanity Fairissa melkein yläosattomissa, mikä siis jotenkin kertoo mun mielestä kaiken. Melkein yläosattomissa. Ei yläosattomissa, melkein. Ja tästä tosiaan kohistiin ja kirjoitettiin ja otsikoitiin, että Mileyn häpeä, että kun siellä melkein yläasettamissa poseeraa. 10 vuotta myöhemmin Miley twiittasi tämän kohukuvan ja tämän Mileyn häpeä artikkelin ja kirjoitti siihen itse, että I'm not sorry, fuck you. 2008 tuli ulos Breakout-albumi, joka jatkoi musiikillisesti silleen sitä samaa, aika turvallista linjaa. Samana vuonna Miley näytteli myös Bolt-animaatiossa ja sävelsi leffaan biisin, joka toi Mileylle Golden Globe-ehdokkuuden kategoriassa Best Original Song. Ja leffoista puheen ollen, 2009 ensi-iltansa sai Hannah Montana The Movie, ikoninen teos, ja leffan hitti The Climb uppos faneihin, uppos kriitikoihin, ja mä just vasta bongasin, että se oli listattu Billboardin kaikkien aikojen parhaimpien Disneyverse biisien top 10. Hannah Montana The Movien levy oli myös Mileyn 4. kerta Billboardin albumilistan kärjessä, ja Mileysta tuli tossa kohtaa 16-vuotiaana historian nuorin, jolla oli 4 ykkösalbumia ollut kyseisellä listalla. Aika kova! 2009 Miley myös lähti ekalle maailmankiertueelle ja esiintyi esimerkiksi Brittihoville. Come on!
Marvelous. Miley omasta musasta, eli ei Hannah Montanaan liittyvästä, julkaistiin 2009 The Time of Our Lives EP, jonka sinkusta Party in the USAstä tuli yksi jenkkien eniten myydyistä sinkuista. Ja onhan se nyt siis erittäin legendaarinen Miley-biisi. Miley mielestä toi EP oli semmoinen siirtymälevy, jolla Miley pääsi kunnolla esittelemään itseään ja et miltä haluaa itse tulevan musan kuulostavan. Voidaan sanoa, että Miley Cyrus syntyi niin sanotusti onnellisten tähtien alla. Hänen haaveita tuettiin ja oli tämmönen mieletön Disney-menestys. Mut samalla tietysti varmasti lapselle tosi paljon painetta ulkopuolelta. Se oli aika ahdistavaa. Tämmönen kiltti täydellinen Disney-brändi, ehkä aika rajoittavaa. No, se lapsitähden boksi oli aika räjäyttää. Miley halusi ottaa tilan haltuun ja alkoi tavoitella kypsempää imagoa. Vuoden 2010 albumi Can't Be Tamed ja samanniminen sinkku oli eka kunnon maistiainen tulevasta Mileysta. Rajoja rikkovampaa, provosoivampaa Miley. Vielä aika kesysti, mut kumminkin silleen selkeä ero Disney Darling imagoon. Musa tanssittavampaa kuin ennen ja sit samalla lyriikat ja Mileyn live-esiintyminen sai vähän aikaan semmoista pientä kohua, että oho, tämmöstäkö hän nyt sitten Miley Cyrus Disney Girlie, 2010 Miley näytteli The Last Song-leffassa, jossa toista pääosaa näytteli kukas muu kuin Liam Hemsworth, eli Mileyn tuleva ex-aviomies. Tästä 2-3 vuotta eteenpäin ja Mileylla oli uusi levyyhtiö. Miley työsti tulevaa albumia muun muassa Pharrell Williamsin ja Mike Will Made Itin kanssa, eli okei, hip-hop-vaikutteet luvassa. 2 vuoden musatauon jälkeen Miley Cyrusin musa muuttui selkeästi kypsemmäksi ja selkeästi provosoimmaksi. Vuoden 2013 Bangers avasi ihan uuden Miley Eran, Bangers Eran. Hittejä paluusin kuin We Can't Stop, josta tuli maailmanlaajuinen menestys, ja mega iso Wrecking Ball, Mileyn eka lista ykkössinkku, jonka ikonista musavideo katsottiin vuorokauden sisällä lähes 20 miljoonaa kertaa. Bangers-levy toi kans Mileylle uran ekan Grammy-ehdokkuuden. Mutta toi koko aikakausi sai myös ihmisten kulmakarvat kohoamaan. Miley karisti viimeisetkin rippeet siitä entisestä Disney-brändistä viimeistään siinä kohtaa, kun hän esiintyi MTV Video Music Awardsilla Robin Thicken kanssa We Can't Stop -biisissä kohua. Tota esiintymistä pidettiin siis silleen törkeänä ja häiritsevänä ja kringenä. Musiikkitoimittaja L. Hunt kirjoittaa, että Bangers herätti ennalta arvattavaa ja tyhjää raivoa, joka näyttää aina seuraavan naismuusikoita, erityisesti silloin, kun he laulaa seksuaalisesta voimaantumisesta. Seksuaalisuuden lisäksi myös huumeet kohahdutti, kun niihin viitattiin musiikissa, ja Miley esimerkiksi sytytti jointin palamaan silleen musagaalan lavalla. Toisaalta tohon samaan aikaan, eli huom, kuitenkin vaan 10 vuotta sitten, Miley silleen kommentoitiin tosi rajusti ja inhottavasti ja ruodittiin Mileyn ulkonäköä ja bodyshameattiin. Myös silleen oikeastaan mitä tahansa Miley teki, niin jotain kommentoitavaa kyllä seurasi. Mut Bangers-era Miley sai niskaansa myös oikeita kritiikkiä. Nousi keskusteluun kulttuurisesta omimisesta, kun Mileyn tekemiseen silleen yhtäkkiä kuulut verkkaaminen ja hip-hop-elementit, jutut, jotka on lähtöisin mustasta kulttuurista. Silleen tuntui, että siinä 2013 twerkkaaminen melkeinpä uudelleen brändättiin isoille yleisöille silleen jonain Miley Cyrus-tanssina. Muutaman vuoden jälkeen, 2017, Miley oli sitä mieltä, että on tyrmistyttävää, että sitä pidettiin kiistanalaisena, että hänellä oli mustia tanssijoita. Ja ajateltiin, että Miley käyttää hyväkseen mustaa kulttuuria, kun he oli ne tanssijat, joista hän piti. Miley What's Good heitti Nicki Minaj lavalla vuonna 2015 Video Music Awardsilla Mileylle, joka juonsi gaalan. Tossa tuli meemi, ja tän jutun taustalla oli siis se, että Nicki halusi kans keskustelua siitä, että jos Miley haluaa nauttia meidän kulttuurista ja elämäntyylistä ja bondailla, tanssia, pitää hauskaa, tverkata ja räpätä meidän kanssa, niin sit pitää myös ymmärtää, mitkä asiat meihin vaikuttaa, mitkä meitä vaivaa ja mitkä meistä tuntuu epäreilulta. Että sun pitäisi haluta tietää niistä. Se, mikä sit myös herätti kysymyksiä tässä hip-hop ja kulttuurinen omiminen jutussa, oli sit myös se, miten nopeasti Miley hylkäsi sen genren ja muutti musiikillisesti suuntaa. Tästä uudempi levy Younger Now esimerkiksi oli hyvin kaukana hiphopista, ja sitä promotessa Miley heittikin skeneen liittyen kommentin siitä, että miten ihailee Kendrick Lamarin siinä kohtaa uusin biisiä Humblea, koska noin muuten hän oli kyllästynyt rap-estetiikkaan ja Lamborghineihin ja Rolexeihin ja naisten seksuaalisointiin, ja kaikki se vähän työnsi hänet pois hiphop-skenestä. Vai niin, Miley? Moni tarttu siihen, että Miley oli hyödyntänyt ja hyötynyt hip-hop-kulttuurin, mustan kulttuurin elementeistä silloin, kun se hänelle sopi, mut sit käänsi kelkkansa tolleen vaan, kun halusi musiikillisesti kokeilla jotain muuta.
mikä on just se kulttuurisen omimisen ja etuoikeuksien juju. Pari vuotta myöhemmin Miley myönsi, että mokas ja pyysi anteeksi kommenttiaan YouTube-videon kommenttikentässä. Hän kirjoitti, että ymmärtää, miten epäsensitiivistä oli, että hän sanoi, että miten jotkut asiat vähän työnsi hänet pois hip-hop-skenestä, koska hänellä on etuoikeus tehdä niin, vähän silleen hypätä skeneen sisään ja sieltä ulos. Ja Miley sanoi olevansa syvästi pahoillaan. No, Miley Musa-projektit Bangersin jälkeen. 2015 Miley ilmoitti yhtäkkiä, että hänen uusi levy Miley Cyrus and Her Dead Pets on ilmaiseksi striimattavana SoundCloudissa. Aika kiinnostava veto niin isolta nimeltä. Musiikillisesti oudompaa, kokeilevampaa settiä. Sen jälkeen 2017 paluu lähemmäs juuria se mainittu Younger Now. Orgaanisempia viboja, countrypoppia. Myös Luke muuttui jotenkin ihan semmoiseksi paljon hillitymmäksi, maanläheisemmäksi. Sitten 2018 Nothing Breaks Like a Heart hitti. 2019 paljon upeita kovereita ja She's Coming EP, jolta löytyy Mother's Daughter-sinkku, jota on ollut kirjoittamassa Alma. Miley ja Alma on enemmänkin tehnyt duunia yhdessä, on frendejä ja Miley on jopa tehnyt Almalle tatskan. Kun Ariana Grande pyysi Miley Cyrusia uuden Charlien Angelit-leffan soundtrackille fiitiksi, niin Miley vaati, että Alma tulee sitten messiin. Ja niin tulikin, ja Alma oli kirjoittamassa myös sen kyseisen Mileyn, Arianan ja Lana Del Reyn yhteisbiisi. Ja Alma oli kans kirjoittaa tohon She's Coming EP:lle RuPaulin kanssa vedetyn Catitudin. Se biisi, ja kyllä toi koko EP, vahvisti Mileyn asemaa tämmöisenä LGBTQ-roolimallina. Aiemmissa haastatteluissa Miley oli jo kertonut itse identifioituvansa queer-naiseksi ja panseksuaaliksi. Okei, tähän väliin Mileyn parhaat queer-hetket. Miley on perustanut The Happy Hippie Foundationin, tämmöisen voittoa tavoittelemattoman organisaation, jonka tarkoitus on taistella kodittomien nuorten, LGBTQ+ nuorten ja muutenkin haavoittuvaisten tyyppien kohtaamiin epäoikeudenmukaisuuksiin vastaan. Mailla on yhtä kuin eli equal-merkki tatskana, joka siis symboloi sitä, miten kaikki rakkaus on saman arvosta. Miley on ottanut videoilleen ja lavoilleen paljon queer-tyyppejä mukaan. Ja pakko sanoa myös silleen Mileyn ja toisen queer-artistin Fletcherin yhteisesiintyminen Mileyn uuden vuoden juhlissa lavalla, koska no kannattaa katsoa se. Noni, takas vuoteen 2019. Black Mirror, jossa Miley näytteli pop-tähti Ashley Ota, sille Hannah Montana vibat all over again. Oikeesti aika hauska viittaus Hannah Montana-aikaa. Kiinnostavaa muuten tossa oli myös se, että jakson juoni silleen risteni huomattavasti Britney Spearsin edunvalvontatilanteen ja Free Britney-liikkeen kanssa, joita Miley on avoimesti kannattanut. Musiikillisesti Miley edelleen muuntautuvainen. Menosta alkoi myös silleen pikkuhiljaa tulla rockimpaa. Eeppisiä rockikovereita, mistä tuntuu, että jotkut ei niin hyvin Mileyin perehtyneet, oli vähän silleen yllättyneitä, että okei, wow, mikä laulaja, mikä ääni. Vuoden 2020 Plastic Hearts-albumi oli menevää. Rockimpaa Miley. Pirun hyvä levy. Mun yksi Miley Cyrus lemppareista ehdottomasti. Fiiteissä Dua Lipan lisäksi ikoneita, kuten Billy Idol, Joan Jett, Stevie Nicks, sopii täydellisesti kyseiseen levyyn. Miley on kertonut, että Plastic Heartsin isot vaikutteet oli Britney Spears ja Metallica, eli aika eeppinen kombo. Kyllä tosta saa silleen kiinni, kun tätä levyä kuuntelee. Plastic Hearts oli Mileyn 12 suoraan Billboardin albumilistalle top 10 noussut levy, ja Miley rikko samalla ennätyksen. Naisartisti, jolla on ollut eniten top 5 albumeita listalla tällä vuosisadalla. Sitten tullaankin pikkuhiljaa tähän vuoteen. Mileyn uusin albumi Endless Summer Vacation tuli ulos maaliskuussa 2023. Endless Summer Vacation on saanut ylistystä kriitikoilta, ja esiin on nostettu Mileyn uusiutumisen taito, ja et on kivoin nyökkäyksiä genreihin, missä Miley on aiemminkin loistanut. Tätä albumia ennen julkaistusta Flowers-singusta tuli valtavan iso hitti. Biisi käsittelee Miley Cyrusin ja Liam Hemsworthin eroa, koska siis tosiaan Miley sitten meni naimisiin The Last Song kollegansa kanssa. He oli jo ollut kihloissa ja eronnut ja kihlautunut uudestaan ja sitten mennyt naimisiin ja sitten erosivat. Tosta Flowers-biisistä ja musavideosta voi bongata kaikenlaisia viittauksia heidän suhteeseen ja draamaan. Flowers on biisinä tavallaan vastaus Bruno Marsin When I Was Your Maniin, jonka Liam kuulemma joskus omisti Mileylle. Sillä et kun siinä Bruno Marsissa lautaan I should have bought you flowers, Miley vastaa tossa, että I can buy myself flowers. Ja toi biisi julkaistiin myös Liamin syntymäpäivänä. Internetissä keskusteltiin tosta videosta paljon, että onko tää se talo, jossa Liam Hemsworth petti Mileyä, onko Mileyn puku Liamin vanha puku, kaikenlaista. Tosi hauska ja tosi Miley Cyrusin sopiva juttu on muuten se, että Endless Summer Vacationin rinnalla ehkä tuli myös toinen salainen Miley-albumi. What? Eli siis samana päivänä, kun toi levy tuli, niin ilmestyi mystisesti striimattavaksi myös tämmönen Clara Pierce-nimisen tuntemattoman artistin albumi. Ja hetkonen, hänhän kuulosti aivan Miley Cyrusilta. Biiseissäkin oli jotain viittauksien tapaisia, Sagittarius-niminen biisi, ja Miley on Sagittarius,
eli jousimies. Ja jostain salaisesta Liam Hemsworth erolevystä oli myös ollut huhuja. No mut, tää mystinen levy poistui ja mahdollisia skenaarioita on mietitty, että Miley tiimeinen halusi pistää ulos salaprojektin, tai joku julkaisi ylijäämäbiisein luvatta, tai voisiko olla tekoälybiisei, tai voisiko joku vaan kuulostaa niin paljon Mileylta. No mut oli miten oli, sopii just Miley Cyrusiin, että taas eri nimellä julkaistua musaa. Et jos on jo Miley Cyrus, Hannah Montana ja Ashley O, niin mitä yksi Clara Pierce sit siinä jonon jatkossa? Kriitikot on toistuvasti kehunut Miley Cyrusia siitä, että hän luo musiikillisen soundinsa ja tyylinsä uudelleen jokaisella musiikki-eerallaan, eikä mikään niistä ole ollut suoranaisesti floppi. Vaikka sit toisaalta esimerkiksi sinne hip-hop-skeneen sukeltaminen ja sieltä pois hyppääminen koettiinkin ongelmalliseksi. Onneksi kaikesta voi oppia. Miley Cyrus on näyttänyt meille monta kertaa, miten on niin muuntautumiskykyinen ja musiikillisesti monipuolinen ja lahjakas artisti. Mitä ajatuksia teillä Miley Cyrusista? Onko silleen Hannah Montana, original faneja? Onko missä kohtaa, minkä Mileyn eran aikana jotenkin silleen löytänyt Miley Cyrusin? Mun mielestä todella kiinnostava artisti ja nimenomaan oikeasti silleen tohon ikään nähden jo semmoinen niin kuin jotenkin koko elinkaaren kokoinen artistiura takana. Tuntuu, että on ollut niin paljon kaikkea ja se on tosi siistiä, miten Miley toimii niin eri genreissä ja toimii eri jutuissa. En mä tiedä. Mä ainakin ootan, että mitä kaikkea Miley Cyrus tulee vielä tekemään. Mitäköhän niin kuin aikakausia me tullaan vielä näkemään. Kiitos sinulle, että katsot tämän videon. Ja haluaisin kovasti myös tietää, että mitkä aiheet ja artistit ja tämmöiset olisi kiinnostavia, että seuraaviin videoihin, että niitä voi laittaa ajatuksia. Palataan ensi videolla. Heippa!